Niin, eli tervetuloa lyhyehköön DigiRoad-sovelluskoulutukseen suunnattuna kesätyökampanjan kesätyön tekijöille. Eli DigiRoad-sovelluksen nettiosoite on tämä digiroad.väyläpilvi.fi. Niin mennään sinne. Päästään tähän sisäänkirjautumisruutuun ja tähän syötetään se teillä LX-tunnus, mitä olette toivottavasti tähän mennessä tilannut meiltä sieltä info@digiroad.fi sähköpostiosoitteesta. Syötetään, mulla nyt on tallennettuna mun oma käyttäjätunnus tähän näin, niin syötetään se. Ja mennään sisään. No niin, eli päästään tähän DigiRoad-sovelluksen perusnäkymään. Käyttöohjeet löytyy täältä oikeasta ylhäältä. Ja ihan ensimmäisenä sellainen pikku niksi teille tähän alkuun, että jos on tällainen pieni läppärin näyttö käytössä, niin kuin mulla esimerkiksi tässä on, niin mä ainakin itse tykkään zoomata vähän ulos tätä koko ikkunaa, eli menee hiiren tänne oikealle ja kontrollipohjaa ja pari näpäystä rullaa ulos, niin päästään helpommin käytettävään näkymään. Näkyy tämä tietolajipaneeli tässä vasemmalla paremmin sillään. Ja vähän tästä yleisestä karttaliikkumisesta, niin toimii ihan niin kuin perus kaikki karttasovellukset. Eli vedetään vaan hiiri pohjassa edestakas, niin kartta liikkuu. Zoomaminen toimii rullasta tai näistä näppäimistä täällä oikealla alhaalla. Ja tietolajit saa näkyviin, kun zoomaa 200 metrin tarkkuudella sillä, että tuolla näkyy 200 metriä tuolla oikealla alhaalla. Siihen ja sitä lähemmäs, kun zoomaa, niin tietolajit tulee hetken päästä näkyviin, niin kuin tässä. Tämä käyttöliittymä on oletuksena joukkoliikenteen pysäkit tässä ensimmäisenä näkyvissä. Mutta ne ei ole teille ehkä oleellisin asia nyt tässä näin, niin siirrytään vähän oleellisempaan tietolajeihin. Eli tietolajivalikko sieltä täällä vasemmalla. Ja sieltä voi valita sitten listasta tietolajeja haluamansa tietolajin. Ja valitaan me tielinkki täältä. Se on DigiRoadin perustietolaji. Ja on nämä DigiRoadin geometriat. Kaikki muut geometriat sitten pohjautuu. Tämä on sitten tietolajipaneeli nimeltään. Tämä on vaan tässä näin, missä näkyy nämä tietolajin ominaisuustiedot. Ja tästä näitä nappuloita painamalla voi valita, että minkä ominaisuustiedon haluaa näkyviin. Tässä on esim. Nyt oletuksena toiminnallinen luokka näkyvissä. Mutta otetaan me näkyviin ehkä teille olennaisin tämä ominaisuustieto, eli hallinnollinen luokka. Tästä olennaisinta teille on se, että te ette pysty muokkaamaan näitä kuntatyöntekijöinä näitä valtion teitä, eli punaisella näkyviä tässä. Mutta sitten vihreitä ja sinisiä, eli vihreät on kunnan teitä ja siniset on yksityisteitä, niin niitä te pystytte muokkaamaan. Tarkennan taas vähän lähemmäs tästä näin, niin näkyy paremmin. Sitten ihan perus käytännön ominaisuuksia, niin tielinkit kuvautuu näinä viivoina. Jos on viiva, missä ei ole näitä pisaroita, missä on kaksisuuntainen, kahteen ajosuuntaan menevä tielinkki, ja tästä esim. Näkyy tässä kohtaa menee toisella puolella tuohon suuntaan ja toisella puolella tuohon suuntaan liikenteen kulkusuuntaan. Ja linkit voi valita tälleen kertaalleen klikkaamalla, niin sitten se valitsee koko saman tien kaikki yhteiset nämä linkit. Ja valinnasta pääsee pois klikkaamalla taustakarttaa jostain sellaisesta kohtaa, missä ei ole muita linkkejä. Näin. Ja sitten jos haluaa valita vain yhden linkin, eli linkki on tällainen kahden
risteyksen välinen osuus pääasiassa. Sitten on myös lyhyempiä pätkiä jossain, mutta pääasiassa ne on aina 2 risteyksen välisiä pätkiä. Mutta yhden linkin pituisen pätkän voisi sitten valita tuplaklikkaamalla. Näin. Se valitsee pelkästään tämän pätkän. Ja näitä linkkejä voi sitten muokata täältä vasemmalta tietolajipaneelista alaosasta valitsemalla tämän siirry muokkaustilaan näppäimen. Tässä kannattaa alastaa aina varovaisena, ettei vahingossa muokkaile jotain, mutta ei se kovin helposti tule muokattua vahingossa, kun se pitää aina kuitenkin tallentaa sitten. No niin, tästä sitten tulee, nämä muuttuu sellaisiksi, että näitä voi sitten muokata, mitä teille sieltä muuttuukin sitten näkyviksi. Kuntakäyttäjillä ei ehkä muutu nämä kaikki. Mutta näiden tielinkkienkään muokkaaminen ei ehkä teille ole nyt se olennaisin asia tässä kesätyökampanjassa, vaan se oli nämä pari tietolajia täältä, niin siirrytään katsomaan niitä. Täältä ensimmäinen niistä oli nopeusrajoitus. Joo, tässä näkyy nämä nopeusrajoitukset sitten, mitä näille teille on asetettu. Tästä voi samaan tapaan valita koko tienpätkän tai yhden osan tietä tälleen näin. Ja tässä olikin sopivasti meillä näköjään yksi tällainen tienpätkä, miltä puuttuu. Nopeusrajoitus. Niin voidaan valita se. Siinä on selvästikin todennäköisesti 30 rajoitus, koska tie jatkeella siitä eteenpäinkin on 30 rajoitus, niin asetetaan siihen tästä oikealta ominaisuustietovalikosta niin 30 kilometriä tunniksi. Ja aina kun muokkaa tätä tietolajia, niin se pitää muistaa tallentaa täältä. Jos muokkaa vahingossa ja ei halukkaan tallentaa, niin sitten voi painaa vain, että peruuta. Niin silloin tämä muokkaukset poistuu. Painetaan nyt tallenna, niin saadaan tuohon säilymään toi 30 rajoitus. Ja näin. Nyt se on siinä. Tallennettuna. Joo. Sitten voidaan katsoa vähän, mitä täällä vasemmalla näkyy. Eli jos on vähän epäselvyyksiä siitä, että mikähän jos mahtaa kyseinen tiepätkän nopeus olla, tästä voi painaa, että esimerkiksi sellaisilla rakennustyömaa-alueilla, jossa on tullut uusia linjoja teille, niin tästä saa näkyviin vanhat tielinjat. Esimerkiksi tuolla on ollut joskus teitä. Tuli näkyviin, mitkä on nyt. Ne on varmaan pihateitä, ne on poistettu meidän geometrioista. Niitä voi verrata vanhoihin sitten, noita uusia, ja päätellä sen perusteella, että mikä on nykyinen nopeusrajoitus, jossa on vähän epäselvyyksiä. Täydentävä geometria nyt, ne on aika harvinaisia, ne on bussivarikoilla aika usein löytyy. No, tästä nyt ei. Se ei ole ehkä ihan olennaisin asia. Ja sitten näitä nopeusrajoituksiakin esimerkiksi voi liikennemerkkienkin perusteella päätellä. Eli tästä painaa näitä liikennemerkit. Nyt tänne ilmestyy näitä nopeuteen vaikuttavia liikennemerkkejä, eli nopeusrajoitus ja taajamamerkit. Taajamamerkit on periaatteessa 50 ja 80 merkkiä. Niin niiden perusteella voi päätellä näitä nopeuksia sitten kanssa. Liikennemerkistä silleen, että jos haluaa nähdä sen liikennemerkin niin kuin kuvan, niin pitää olla vähintään 50 metrin zoomausasteella. Eli jos tästä zoomaa nyt näpän ulos 100:een, jaha, no niin. Eli
täältä, kun on yli 50, niin nämä kuvautuu vain tällaisina pisaroina ja että niitä sijainnit vaan näkyy. Kyllä ne sitten pitää zoomata tähän 50, että näkee, että mitä liikennemerkkejä ne oikeasti on. Joo. Sitten näitä linkkejä voi valita klikkaamalla, tällä kun on valintatyökalu käytössä. Ja sitten tässä on tämä neliö. Sillä voi vetää vähän tällaisen neliönmuotoisen alueen, jolloin se valitsee kaikki, mitä jää sen neliön, tai mitkä lävistää sen neliön, nämä tielinkit. Niille voisi asettaa kaikille saman nopeusrajoituksen. Eli tämä on esimerkiksi sellaisia uusia asuinalueita, rakennettuja alueita varten hyvä valita tällä kaikki tielinkit, ettei yksi kerrallaan tarvitse klikkailla niitä, koska niissähän on usein alueen rajoitus sama kaikissa, niin se on helppo sitten monta linkkiä valita kerralla. Ja sitten sen neliön vierestä on tämä monikulmio, niin sillä voi sitten klikkailla kulmia tälle monikulmiolle. Ja sitten tuplaklikkaamalla voi lopettaa sen valinnan. Ja sitten niille voi taas asettaa kaikille sen saman. Ei nyt aseteta, kun tämä on vain esimerkkinä, mutta peruuttamalla voi sitten poistaa sen valinnan. Ja tälläkin voi valita sellaisia isoja alueita, mitä on esim. Alueen rajoitusta varten hyvä, helppo valita monta linkkiä. Sitten, jos on nopeusrajoitus esim. Katkee keskeltä tielinkkiä, niin tällä saksityökalulla, kun valitsee täältä, niin pystyy asettaa sen kohan, mistä se nopeusrajoitus katkee, jos se nyt vaikka katkee tuosta keskeltä. Niin silloin tähän tulee näkyviin, että A- ja B-osuudet siitä linkistä. Eli jos tuossa vaikka vaihtuisi 40 nopeusrajoitusta pohjoisen, niin pitäisi asettaa tänne, että 40 tuolle. Eli nyt se on siitä keskeltä linkkiä poikki toi nopeusrajoitus tonne pohjoiseen päin. En nyt taas tallenneta sitä, koska se oli vain esimerkin vuoksi. Joo. No siinä näistä nopeusrajoituksista ne on aika yksinkertaisia, eli sinne vaan klikkailee niihin ne nopeusrajoitukset. Ja sitten ei huolta, tai jos asettaa nopeusrajoituksen, tämä valintatyökalu pitää aina valita tuon saksityökalun jälkeen, että jos haluaa valita näitä linkkejä. Niin jos asettaa nopeusrajoituksen jollekin linkille, missä ei vielä ole. Tuolla varmaan on jotain sellaisia. Joo. Eli taas tosta. Näin. Asetetaan sinne nyt 50, sitten nyt on yleisrajoitus, niin sitten käy päästä tossa noin. Siinäkin on 50. Näin. Se on tallennettu se 50 sinne. Mutta nyt kun se on asetettu, niin nopeusrajoitusta ei voi enää poistaa. Eli se pitää sitten korjata, jos se on asettanut väärän sinne, niin se pitää sitten korjata oikeaksi. Ja tietysti yleensä, jos ei ole tiedossa, niin hyvä laittaa yleisrajoitus. Tässä nyt näyttäisi olevan 5 taajama-alueen nopeusrajoitus käytössä. Niin se on varmaan tuollakin vielä käytössä. 50 siis. Joo. Siinä ehkä. Ja tässä voidaan demonstroida kyllä vielä sitä monivalintatyökalua. Eli valitaan tosta noin. Iso alue. Siinä on varmaan 50 kanssa nopeusrajoitus. Niin tämän perusteella voi päätellä, että siinä ei ole liikennemerkkejä. 50 tossa, niin silloin on tässäkin 50. Tässä nyt kestää hetki pidempään tallentaa, kun oli enemmän linkkejä, mutta ne on kaikki tallennettuna siihen.
Joo. Siirrytään sitten seuraavaan tietolajiin. Katsotaan nämä. Nämä on enemmän samanlaisia, nämä suurin sallittu. Teille oli nimetty tärkeimmäksi tämä suurin sallittu korkeus. Niin katsotaan sen perusteella. Täällä Jyväskylän keskustassa varmaan on sellaisia. Sillä ihan käytännöllisenä vinkkinä, että mitä lähemmäs tarkentaa, niin sitä nopeammin tää lataa nämä geometriat, koska pitää ladata vähemmän geometrioita. Kaupunkialueella tuppaa latailemaan pidempään kuin enemmän näitä geometrioita. No. Nyt se ei tietysti latailu yhtään geometrioita. Katsotaan. No niin, latailihan se sitten. Joo. No, tästä esimerkkinä. Noin nyt on valtion teillä. Katsotaan, Tampereella taisi olla kunnan teillä tossa noin. Joo, siinä taitaa olla, muistaakseni. Joo, siinä on esimerkkinä, eli tässä on 3,5 metrin rajoitus. Eli ne kuvataan senteissä täällä. Ja tässä toimii valintatyökalulla sama kuin kaikissa muissakin tietolajeissa. Eli klikkaamalla saa sen, missä on sama ominaisuustieto ja sama kadun nimi. Tuossa valitsee pitkän pätkän, kun ei ole rajoitusta, ja tässä kun on rajoitus, niin se valitsee sen. Ja rajoitus valitaan siis tuosta noin rajoitus. Ja sitten kirjoitetaan siihen se rajoituksen määrä. Eli tässä on 350, jos on 3,5 metriä. Ja tässäkin toimii samat valintatyökalut, sama saksityökalu kuin nopeusrajoituksissa. Paitsi tässä erona siihen nopeusrajoitukseen, että tähän pitää olla asetettuna valmiiksi jo joku korkeusrajoitus, että sen voi katkaista A- ja B-osuuteen. Näihin rajoituksettomiin linkkeihin ei onnistu katkaisu sitten ollenkaan. Valinnat voi tehdä samalla tavalla kuin muilla työkaluilla. Ja liikennemerkit voi valita näkyviin. Tää valitsee nyt suurin sallittu korkeusliikennemerkit tähän näin näkyviin. Ei taida Tampereelta olla tullut tähän vielä sitä liikennemerkkiä. Näitäkään ei ole kaikkia riippuen kunnan toimituksesta sitten. Niin en noita liikennemerkkejä täällä Digiroadissa. Ja kaikki muut suuren sallittu toimii samalla tavalla kuin tämä suuren sallittu korkeus. Eli jos on painorajoituksia, niin täällä on varmaan joku silta. Olisikohan jo tossa. Tuolla sillalla ei tai on sillä. 60 tonnin rajoitus näkyy oleva sillä. Eli samalla tavalla. Painot aina kiloissa Digiroadissa. Mitat senteissä ja korkeusleveys on senteissä ja kiloissa on kaikki massat aina. Ja tästä näkyy nämä kaikki. Joo, niitä voi sitten muokkailla sen mukaan, että miten teidän kunnissa ne menee. Tiedätte varmaan paremmin sieltä teidän omista kunnistanne sitten.
Joo, ja viimeinen, mikä oli teille merkitty tärkeäksi, oli kääntymisrajoitus. Tässä nyt on hyviä esimerkkejä kääntymisrajoitukselle. Eli tästä näkyy, mitä nämä tarkoittaa, nämä värit täällä. Eli kääntymisrajoituksen lähde tässä sinisellä. Ja siinä on kääntymisrajoituksen kohde tässä näin. Ja tosta ei saa siis, lähteestä ei saa kääntyä kohteelle. Eli tästä risteyksestä saa kääntyä vaan oikealle. Joo. Ja muokkaaminen toimii silleen, että vaan valitaan ja tästä näkyy, että A, B, C, D. Eli valitaan, että mille kohteelle se rajoitus menee. Tästä nyt on valittu C kohteeksi. Ja jos tämä nyt ei olekaan oikea rajoite, niin se on poistaminen onnistuu. Muokkaa ja sitten pitää laittaa täppä poista merkkiin ja pitää painaa tallenna. Niin se poistuu sitten. En nyt poista, kun en halua tonne asetettua poistaa. Näin. Ja uuden kääntymisrajoituksen asettaminen onnistuu silleen, että no tähän me voidaankin asettaa, ei voidakaan, se onkin kaksisuuntainen. Mutta no tähän voidaan esimerkiksi asentaa, koska tuo on yksisuuntainen, niin sinne ei saa kääntyä. Niin voidaan asentaa vaikka tästä näin. Valita tää. Sitten katsoa, että aha, se on E. Laitetaan sinne uusi rajoitus. Ja näin. Tästä voidaan painaa, että tallenna. Jolloin nyt näet, että tässä on lähde ja kohde. Ja ei sinne saa myöskään tätä oikealta kääntyä, niin asetetaan sille myös täältä oikealta. Tässä nähdään, että se on nyt A. Laitetaan A:lle se rajoitus. Näin. Ja nyt ton visualisaatio muuttuu, koska se on useamman kohteen, niin se muuttuu tällaiseksi raidalliseksi. Niin kun näkyy täältä vasemmasta tietolajivalikosta. Näin. No. Siinä oli ehkä teille nämä tärkeimmät tietolajit tästä Digiroadista. Aika pikainen opastus tähän nyt tämän ajan puitteissa, mutta no voidaan me katsoa vielä tietysti, nämä ei ollut merkitty teille tärkeimmäksi, mutta katsotaan nyt jo yksi pistemäinen tietolaji, niin saatte vähän, jos näitäkin te pystytte sitten kunnan teillä muokkailemaan näitä liikennemerkkejä. Ja varmaan ihan hyväkin, jos huomaatte jotain puutteita. Tampereelta ei selvästi ole hyvin näitä liikennemerkkejä toimitettukaan vielä. Katsellaan. Sitten, jos tuolla näkyy ehkä jotain. Joo, siellä näkyy. Niin. Eli pistemäisten kohteiden nämä valinta. No noin, nyt on kaikki valtion teillä näkyy. Katsotaanpa. Joku toinen kohe. Vaikka Jyväskylä. Siitä. Liikennemerkkien kanssa tässä on sama kuin eli se 50 metrin tarkkuudella. No, eipäs näytä täälläkään olevan liikennemerkkejä. Katsotaan joku paikka.
Viitasaarelta ainakin on tullut, sen mä tiedän. Tästä näin. Nyt kohta pitäisi ilmestyä liikennemerkkejä näkyviin tänne. Näin paljon. Täällä on Viitasaarelta tuli justiinsa vähän aikaa sitten toimitus liikennemerkeistä. Niin täällä on hyvin liikennemerkit kunnossa. Eli zoomataan taas 50 etäisyyteen, niin näkyy nämä kuvat näistä liikennemerkeistä. Ja sitten yksittäisen liikennemerkin voi valitsemalla klikkaamalla sitä kerran. Tänne oikealle ilmestyy näkyviin, että tosi paljon muokattavia tietoja. Jos niissä on jotain puutteita, niin ne voi sitten muokata kuntoon, jos huomaa. Ja valinnasta päästään pois. Taas samalla lailla klikataan tyhjää kohtaa. Ja uuden liikennemerkin voi sitten lisätä tonne plusmerkistä ja klikkaamalla sitä kohtaa tiestä, missä on. Näin. Ja tossa kun näkyy toi pisara, niin se tarkoittaa sen liikennemerkin vaikutussuuntaa. Eli jos meillä olisi tänne pohjoiseen päin 30 nopeusrajoitus, niin me voitaisiin asettaa tästä, että kieltää rajoitusmerkit ja valita täältä nopeusrajoitus. Laittaa siihen 30 arvoksi, jolloin nyt pisarasuuntaus osoittaa pohjoiseen, niin tonne päin tulisi 30 nopeusrajoitus. Ei nyt taas aseteta sitä, kun siinä ei varmaankaan oikeasti oo sitä. Joo. Ja ai niin, jos uuden merkin suunta halukin, jos se onkin tonne etelään se 30, niin tästä on tää vaihda suuntaa näppäin, niin se vaihtuu suuntaan. Ja tää on sama kaikilla suunnallisilla pistemäisillä tietolajeilla, eli pisaran mukaan määrääntyy suunta. Jos on tekstillisiä lisäkilpiä esimerkiksi, niin ne onnistuu laittaa tuosta täppä tuohon linkitä lisäkilpiä. Löytyy täältä ihan pohjalta siis. Ja sitten tulee uusi tällainen valinta, mistä pystyy asettamaan, että mikä lisäkilpi siinä on. Mutta joo. Siinä nyt ehkä vielä pistemäiset tietolajit. Eli siinä nyt lyhyt ja ytimekäs opastus DigiRoad-sovelluksen peruskäyttöön. Meillä voi laittaa sitten, jos tulee ongelmia käytön suhteen, niin info@digiroad.fi sähköpostista löytyy, tai DigiRoad-operaattorin puhelinnumerostakin saa sitten apua käyttöön, jos tulee pahempia ongelmia. Jes. Kiitoksia vaan kaikille kuuntelijoille ja onnea ja DigiRoad-sovelluksen käyttöön.